Heippa kaverit! Tänään mä halusin kuvata teille todella paljon toivotun videon. Ja tätä videota on oikeesti toivottu. Tää ei ole vaan sellainen, että YouTube sanoo, että videota on toivottu, kun se ei ole saanut mitään viestiä siitä. Mä oon jo pitkään puhunut mun eri kanavissa jo vuosia, että mä kuuntelen korealaista popmusiikkia. Ja etenkin nyt viime aikoina on saanut siitä tosi paljon kysymyksiä. Etenkin koska se on kasvanut tässä näiden vuosien varrella ihan hullusti. Ja se on nyt tosi kansainvälistynyt myös ja näin, niin ajattelin tehdä siitä semmoisen Q&A-videon, koska paljon tulee aina kysymyksiä siihen aiheeseen liittyen, niin mietin, että olisi kiva ottaa ne kaikki tälleen yhteen ja tässä samalla syödessä vastailla. Ja mukana täällä on Jasmina. Moi! Meillä on Jasminan kanssa tosi samantyylinen musiikkimaku, tai silleen, että mulla ei ole elämässä yhtä niin kuin K-popista innostunutta ystävää kuin Jasmina. Joo, siis samoin. Walter on ensimmäinen mun ystävä. On niinku K-popin ystävä. Kyllä. Mietin, että olisi erittäin fitting ottaa Jasmina tähän mukaan ja kerrotaan meidän niin kun, ajatuksia koko K-pop niin kun, kulttuurista. Kyllä. Ja vastataan niin kun, syvällisempiin ja semmoisiin niin keveämpiin kysymyksiin. Ruokana meillä on Momotokosta, tämä kauppa, siis ravintola. Mä käytin tuossa Iso-Omenassa hakemassa, ei ole mikään sponsored. Kävin siellä viime viikolla syömässä ekan kerran ja tykästyin ihan super paljon heidän raameniin, niin mietin, että se sopisi tosi hyvin tähän videolle. Joo, todellakin. Ja sitten meillä on sen lisäksi vähän dumpliksia, vähän tämmöistä niin kuin aasialaista ruokaa. Ja sitten mä otin meille erilaisia niin kuin limuja. Mä olen nimittäin kiinnostunut tästä erikoisesta pantasta. Mikä sen nimi oli, panta? Shokata. Pitäisikö me heti avata se ja maistaa? Joo, mielenkiintoinen tuoksu. Trooppinen. Aika hyvää. On tosi makeeta, mutta mä en oikeastaan sano, miltä tää maistuu. Onkohan tää joku... Se on jotain. Varmasti se nopeasti netistä löytyisi, mutta mä en nyt jaksa etsiä, koska mulla on ihan hirveä nälkä. Ja mulla on täällä tämmönen chili pork, eli possu raameni. Ja tää tuli tosi hyvin, että täällä on erikseen tää kaikki tavallaan itse tavara, mitä siihen keittoon tulee. Ja sit erikseen tää liemi, niin me voidaan sille itse sekoittaa tää tänne. Tää liemin olisi varmaan voinut lämmittää, mutta toisaalta tää on vielä aika kuuman tuntusta. Niin mä kaadan sen vaan tänne. Siis näyttää ihan sikahyvältä. Joo, oh kyllä. Oliks nää mun? Nää oli mun. Siis, mun täytyy nyt paljastaa tässä tällainen yksi. Mm. K-pop-fanina kaikki varmaan kääntyy siellä haudassaan, mutta siis mähän en osaa syödä tikuilla. Että... Ai niin, totta. Otitko sä haarukan? Siis, mä arvaan. Haetaan. Mä oon kuullut tosta niin monesta paskaa, että kun mä en osaa syödä niin, sit kun sä oot ollut vielä kunnon Japani queen myös aikaisemmin. Joo, siis mä olin, jos joku ei tiedä, mä olin 16-18-vuotiaana gyaru. Joten... Mikä gyaru on, niille jotka ei tiedä? Jos joku ei tiedä, mikä on gyaru, niin gyaru on sellainen niin kuin japanilainen tyylisuuntaus, mikä on tosi niin kuin naisellinen, tyttömäinen, niin kuin lolitasta tavallaan niin kuin arkisempi versio. Okei, okay, joo. Sä olit gyaru queen. Haatan sulle haarukka. Nyt kun me otetaan, että toi meidän nuudeli vähän pehmenee tuolla, niin musta tuntuu, että me voitais ottaa ekat kysymykset. Ja todella paljon kysyttiin sitä just, että tavallaan miten me löydettiin K-pop, kuinka kauan me ollaan kuunneltu. Koska välillä saa silleen viestiä, jos on vaikka jakanut jonkun biisin tai jotain, on silleen, että aah, että oot säkin ruvennut kuuntelemaan K-popia. Kyllä. Vaikka sit on silleen, etenkin jos ne tulee joltain tosi nuorilta, että olen varmaan kuunnellut sitä ennen kuin olet syntynyt. Basically. Mut joo, miten sä löysit K-popin? Ja ehkä selittää vielä, mitä K-pop on. Joo, eli K-pop on siis korealaista popmusiikkia näin yksinkertaisuudessaan, jossa on paljon siis englantilaisia sanoja myöskin. On. Ja se on todella, se on tavallaan ollut jo aikaisemmin, mutta 90-luvulla se niin kun lähti valtavaan nousuun. Ja mä oon niin kun lukenut siitä silleen, että koska tavallaan kun oli nämä Korean sodat ja kaikki tällaiset, niin se on silleen syntynyt silloin, kun just kun on tullut ja ollut televisio ja näin, niin sen takia se visuaalinen puoli on niin elintärkeä siinä korealaisessa popmusiikissa. Eli kaikki niin kun musiikkivideot, esiintymiset, kaikki se niin kun visuaalinen puoli, mitä voi olla niin kun musiikissa ja performanssissa, niin on tosi vahvassa osassa sitä. Joo, ja se on todella viimeisteltyä. Siis niin kun, musta tuntuu, että se on ehkä tärkein osa K-popissa, niin kun K-pop-bändeillä se visuaalisuus. Joo. Ja mä koen myös, että se on hyvin tärkeää. Joo, näin lyhykäisyydessä. Mä myös jätän jotain sellaisia mahdollisia esimerkiksi videoita, mitä YouTubessa on, jos haluaa sille enemmän vaikka tutustua
mitä K-pop on, tai meidän lempibändeihin, tai kappaleisiin, tai esiintymisiin ja kaikkiin tällaisiin. Mä listan niitä tonne alas, niin sieltä voi myös tutustua, jos ei yhtään tiedä mitään K-popista, mutta on kiinnostunut, niin voi käydä vähän katsomassa. Kyllä. Mutta joo, niin haluatko aloittaa kertomalla, että miten löysit K-popin? Ei, siis on vaan erillinen salaatti. Vuosi taisi olla, mä sanon nyt 2008. Joo. Silloin kun mä oon ruvennut kuuntelemaan Lady Gagan musiikkia, joo, niin mä löysin korealaisen popmusiikin aika lailla samoihin aikoihin. Joo. Ehkä jopa Gagan takia, koska sehän teki paljon niin kuin Japanissa ja Koreassa niin kuin promoa. Joo. Niin ehkä niin jotenkin sitä kautta. Löysin sen ja ensimmäinen korealainen pop-biisi taisi olla joku, olikohan se 4 Minute in Music, mutta se on julkaistu 2009 mun mielestä. On joo. Et mä en oo ihan varma, että onks mä 2008 kuullut mitään. Joo. Mutta jotain olin joka tapauksessa kuullut. Joo. Mutta toi 4 Minute in Music -biisi on siis ensimmäinen, minkä mä muistan. Joo. Ja sen takia se on aika tärkeä. Ja sitten sen jälkeen niin 21 ja Fire ja Can Nobody -biiseinä niin kun tuli sitten. Ja joo, niitä 21 ja mä rupesin sit fanittaa heti itse asiassa. Kyllä. Siis mulla itsellä mun senhetkinen niin uusi ystävä tavallaan näytti sen, että mitä se on. Ja mä muistan tän Brown Eyed Girlsin kappaleen Abracadabra, joka on mun mielestä vieläkin ihan sika hyvä. Niin mä muistan sen ehkä semmosen ihan ekana biisinä, mitä on kuunnellut. Mä muistan silloin, kun mä yritin etsiä, että olisiko tässä niin kuin englanninkielistä versiota. Että mä en jaksa kuunnella tätä koreaa. Mut sit mä jotenkin kiinnostuin siitä ja sen jälkeen löysin just 21in. Ja tää oli mun mielestä ehkä joskus 2010 vuonna, koska mä muistan silloin, kun mä latasin ne levyt, niin mä latasin heti niiden kaksi ekaa albumia. Ja joo, se oli just 2010 tuli se niiden ensimmäinen kokonainen albumi. Niin 2010 vuonna. Ja ekat oli just, no Brown and Girls oli vaan se yksi biisi, että mä rupesin niin kun vahvasti kuuntelee 21ia, 4 Minutea ja sitten Boaa. Ja ne oli semmoset niin kun omat suosikit. Joo. Mä tykkään kans Boasta, mutta mun on pakko myöntää, että mä löysin Boan vasta niin jälkeemmin. Joo, joo, joo. Joo, Boa on semmonen, niin kun monet on puhunut sitä aina silleen, että se on niinku Korean Britney Spears. Joo. Tai silleen, koska se esiintyminen on niin sellaista tanssia ja kaikkea tällaista. Siis tää on ihan sairaan hyvää. Niin on. Tää nuudeli on vaan kato. Siis mulle ei oo niinku. Se on niinku pakkaantunut. Okei, mut onko se hirveän kovaa? Ei siis ei yhtään kovaa. Kaadoin siis just puolet raamenista mun päälle. Joo, nyt tuli semmonen, että tää mukbang oli suuri virhe. Ois pitänyt vaan syödä ja tähän vaan Q&A. Joo. Mä en ole ikinä saanut mihinkään Q&A:ihin näin paljon viestejä. Ja mä oon tässä tosi kiitollinen, koska just tuntuu, että usein tän K-pop niin kuin innostuksen kanssa on saanut olla tosi yksin. Kyllä. Et mulla on onneksi ollut niin kuin pari kaveri, jotka on silleen vähän kuunnellut, että on tykännyt biiseistä ja tälleen. Mut silleen on ollut tosi ihanaa silleen, kun tutustut Jasminan kanssa, että on joku, jonka oikeesti voi silleen niin kuin intoilla, tiedätkö, ihan sikana, että se lähettää esiintymisiä ja silleen niin kuin tavallaan silleen fanittaa yhdessä. Täällä on tullut kommentteja, että hei, eikö Sara Forsberg, eli Hello I'm Sara, kirjoittanut K-pop-biisejä, olisi kiva lisä teidän videoon. Se on ihan totta, olisiko oikeesti joskus tosi mielenkiintoista tähän Saaran kanssa video, koska olisi tosi kiva kuulla niin kuin enemmän siitä, koska Saara on kirjoittanut Girls' Generationille, mikä on varmaan niin kuin yksi oikeasti maailman menestyneempiä tyttöbändejä. Niiden se niiden yksi kiertue on tyyliin samoilla linjoilla kuin Spice Girlsien kanssa niin kuin menestyksen suhteen ja sitten myös Boalle ja tälleen. Että olisi kyllä oikeasti mielenkiintoista kuulla siitä asiasta. Me päätettiin nyt, että me oikeasti syödään nää vaan, koska tää on tällaista, kun me haettiin tää, niin se on silleen, siis tää on tosi hyvää, mutta just kun meillä meni niin kauan, me päästiin auttaa, se on pakkaa tonne pohjalle, niin me syödään nyt nämä ensin. Ja sitten keskitytään. Ja me keskitytään, koska musta tuntuu, että tää on all over the place. Ja. Joten nähdään ihan kohta. No niin, me olemme taas täällä, me käytiin syömässä. Vältettiin isommilta kahoksilta, mentiin kirjallisesti ruokapöydän ääreen syömään. Joo, siis mulla on niinku raamenia ympäri mekkoa ja sitten niinku paidalla, mutta älkää ravittako tästä. Joo, ja mä haluan kyllä maistaa tämmösen dumplingsin. Joo. Ihan sikka hyvää. Eli siis nää on pork dumplings. Joo, kyllä. Niinku possu. Nää on aika tulisia. Onks tää mun spicy noodle channel? On. Mä jotenkin shook, mä en tajun. Mä en ollut ikin käynyt Momotokossa. Siis en mäkään. Ja nyt mä oon jotenkin hooked. Koska nyt kaikki mitä mä oon so far syönyt on ollut tosi hyvää. Tää on siis mun kokonen salaatti.
Joo, kyllä. Et sä syö niitä dumplingsia? Mä söin ne jo loppuun. Ai se. Mä oon nopea. Mä haluan, että me päästään vastailemaan meidän kysymyksiä. Täällä on niin oikeesti tosi paljon hyviä kysymyksiä, että mä oon ihan overwhelmed ja kiitollinen näistä kysymyksistä. Aloitetaan vaikka siitä, että kerrotaan meidän suosikkibändeistä ja artisteista K-popin saralla. Ja mä voisin nyt aloittaa, koska sä vielä syöt. Mun suosikkeja ovat Blackpink. Blackpink on mun semmonen kaikista suurin suosikki tällä hetkellä. Mä seuraan niitä kaikista eniten. Mä katson joka päivä niistä videoita, esiintymisiä. Seuraan Instassa eri sivuja ja niin kun on muutenkin overall tosi kiinnostunut niistä. Ja mun mielestä se on kiva, koska mulla ei ole ollut aikaisemmin sellaista ryhmää, jota mä olisin seurannut oikeesti ihan alusta asti. Et siitä asti, kun he debytoivat, niin mä oon seurannut heitä. Eli 2016 vuonna taisi olla tämä. On ollut jotenkin mukavaa olla tässä. Etenkin sille viimeisen vuoden aikana on jotenkin silleen ollut ekstra silleen sisällä tässä kaikessa. Ja muita on BTS. BTS on mulla semmonen tuoreempi niin kun suosikki, mistä mä oon kuullut jo vuosia sitten. Mut sit kun Jasmina rupes fanittaa heitä tosi paljon, niin sitten tavallaan sen myötä itekin kiinnostui. Ja mulla ei oo aikaisemmin ollut, jos ei lasketa Big Bangia, niin mitään niin kun poikabändejä, mistä mä olisin tykännyt. Mä oon aina tykännyt enemmän niin kuin tyttögruupeista. Se on ihan overall kaikessa musiikissa. Mä en hirveästi kuuntele niin kuin miesartisteja. Niin tavallaan se on sille ollut ihan luonnollista näin, mutta oon tosi innostunut nyt myös BTS:stä, koska siinä vaan toimii kaikki. Muita on tietysti 21. 21 on varmaan semmonen ainainen mun semmoset jumalattaret. Siis mulla on 21 myös niin kuin ehkä. Sanotaan, että ne tulee aina olemaan mun suosikki. Joo. Vaikka ne on eronnut, mutta siis sama. Niinku 21 muutti mulla kaiken. Mulla, ja se oli, niillä on nyt niinku ehdottomasti semmonen spesiaalipaikka sydämessä. Mulla on vähän sama fiilis 4minuteista, joka on siis tämmönen OG-tyttö group. He disbandas, oisko halu 2016, about silloin, mistä mä olen tosi surullinen, koska mä tykkäsin heistä tosi paljon, mutta mä en silleen niin kuin seurannut silti niin kuin intensiivisesti eri niin kuin henkilöitä siitä groupista, että ainoastaan Hyuna, ja Hyuna on mun oma semmonen ehkä suosikki suosikki artisti. Joo, siis K-popissa. Ja samoin tottakai CL21ista ja sitten BOM, joka on mun bias siitä groupista. Niin nyt kun BOM on tullut takaisin tänä vuonna, mä oikeesti sit sais oman videon. Joo, siis sit sais kyllä oman niin tota, kyllä Park BOM. No, Big Bang ja obviously just G-Dragon ja Taeyang. Hyolin on ihana artisti, G-Idol, IZONEakin mä oon nyt niin debutista asti seurannut ja vaikuttaa tosi kiinnostavalta, vaikka siinä on 12 henkilöä, niin ei oo silleen. En oo niin perehtynyt heihin kuitenkaan, mutta sanoisin, että Blackpink on just se niin kuin kaikista tärkein. Entä sulla? Mun on pakko sanoa, että tällä hetkellä mulla on niin kuin eniten kuuntelussa niin kuin BTS ja Blackpink ja Park BOM. Joo. Et ne on niin kuin tällä hetkellä, mutta siis niin kuin, totta kai nämä kuuluu myös niihin suosikkeihin, mutta sitten niin kuin niiden ulkopuolella niin CL myös niin kuin ehdottomasti. Niin kuin soloartistani, mutta on myös 21 tietysti. Hyolyn on nyt itse asiassa yksi mun suosikeista tällä hetkellä ja ollut aina. Et tykkään hänestä, mutta olen löytänyt hänet vasta niin kuin, sanotaanko, kunnolla niin kuin ehkä puoli vuotta sitten. Joo, mulla on kanssa sama. Mä löysin sen tavallaan niin kuin, kyllä mä kuunneltiin jotain sen biisejä aikaisemmin, mutta ehkä silleen vahvemmin vasta niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana. Joo, koska niin kuin, tavallaan siinä Hyolinissa on se, että sillä on niin kuin upeat ne live-esiintymiset ja se on niin kuin tosi erilainen, että se menee niin kuin, sen tanssirutiinit on tosi vaativia. Niin on. Ja niissä pitää käyttää niin kuin polvisuojaa, että ne on sen verran niin kuin haastavia. Ja niin kuin se laulaa ihan uskomattoman hyvin livenä. Joo, siis niin laulaa. Joo. Et siinä on varmaan noi. Joo. No sitten voisin kyllä sanoa, että Girls' Generation on kyllä myös kans ollut. Joo. Totta kai on just paljon sellaisia, niin kun, että kuuntelee joitain biisejä joiltain bänneiltä. Ja niin kun, just yksittäisiä silleen kappaleita tosi paljon. Mutta silleen, että ei kuitenkaan kaikki, ei ole niin kun aikaakaan seurata kaikki intensiivisesti. Ei, siis ei todella. Esimerkiksi sen takia mulla on silleen, ainoita mä seuraan 110% intensiivisesti on Blackpink, koska ei vaan ole aikaa. Joo, siis mulla on ehkä niin kun, sanotaan, että BTS on mun sellainen, mitä mä seuraan koko ajan, ja sitten
jos 21in tytöt tekee jotain, joo, niin aina. Joo, siis, joo, siis kyllä on myös. Aina niitten eli parkkoon tällä hetkellä myös. Joo, ja sitten Hyolyn on nyt uutena tullut, joo, sitten. Joo, äsken. Jolloin kohta muuten comeback. Yes. Ihanaa. Jos saisitte yhden comebackin joltain bändiltä, joka on jo hajonnut, mikä se olisi? 21, 110%. Ihan sikahappa. Kyllä. Mitkä on teidän lempi K-pop-tanssit? DNA, BTS, se on jotenkin... Mä en pääse sit koskaan yli. Mä rakastan siis, sitä koreografiaa. Siis mun on pakko sanoa, että... Siis kaikki BTS:n koreografiat on siis niinku upeita. Älä. Mut tota... Siis mun suosikko on ehkä Mic Drop. Koska siinä on jotain sellaista. Just Boy With Love uutena. Siis se niin on ihan sika. Mä tykkään siitä ihan sikana. Mä tykkään tosi paljon Blackpinkin Do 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 mun mielestä. Joo. Mä tykkään siitä. Se on jotenkin siisti. Sitten 4 Minute in Crazy kanssa. Siinä on jotenkin, se on vaan jäänyt niin vahvasti mieleen. Ja sitten tietysti OG. Joo, kyllä. Eli 21 in Fire. Joo. Tämä on legendaarinen. Sekä vielä tota... Bon Copy and Paste. Joo. Se on ihan sairaan upea. Ja sitten vielä lisää, siis Hyolynin toi Dalli ja sitten Sisi. Totta. Oikeastaan kaikki sen koreografiat on ihan uskomattomia. Joo. Tosi paljon kysyttiin meidän eri biaksia, eri bändeistä, niin musta tuntuu, että me voitais niin kun sellaisista meidän suosikki niin kun ryhmistä niin vastata meidän Ultimate Biakset. Ja Bias on siis semmonen sun lempi jäsen siinä ryhmässä. Aloitetaan BTS:stä. Okei. Okay. BTS, ne jotka katsoo mun kanavaa tietää, että mä sanoin mun videossa, että Jin on mun bias, ja olikin. Joo, mutta nyt on controversy. Joo, siis nyt tulee controversy. Siis tämän uuden comebackin ansiosta, niin tota, Jungkook on vienyt mun sydämeni. Joo. Jungkook on mun uusi bias BTS:stä, kyllä. Mulla on Jimin niin kun... With no, siis Jimin on niin kuin mitun kaikkea, mitä haluaisin olla. Joo, se on kyllä täydellinen. Niin on. Entä Blackpinkistä? Rosé. Mulla on taas niin kuin Blackpinkissä, ne on mennyt näin ihan aluksi, niin kuin varmaan pari ekaa, niin kuin debyyttiä varmaan seuraava comeback, ja olisiko ollut jopa niin kuin vielä As If It's Your Lastissä, niin oli Lisa. Ja sitten tuli Jennin solo. Ton, niiden viime kesän comebackin jälkeen, niin silloin mulla tuli Jenny mun biakseksi. Mut nyt niin kun musta tuntuu, että tän uuden comebackin myötä jotenkin mä oon silleen pikkuhiljaa siirtymässä kans Roseihin. Että, mut joo, mä tykkään, mulla on silleen aina ollut vähän hankala sanoa mitään Biasta, koska tykkään niistä, etenkin niinku Blackpinkistä, koska mä tykkään niistä kaikista niin paljon. Joo, siis ymmärrän täysin. Joo. Mut näin. Entä 21issa? 21issa Park Bomb. Kyllä, Park Bomb ja myös niin kuin Ciel. Ciel jotenkin... Siis Ciel on myös, mutta jos pitää valita niin, Park niin, Bomb... Jos pitäis valita yksi vaan, joo, niin se olisi Park Bomb. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Kävittekö koskaan Korea Boo-vaihetta läpi? Mä en oo kyllä käynyt Korea Boo. Korea Boo on siis sellainen... Miten sen selittäis? Koreaboo tulee vähän niin kuin sanasta kuin weeaboo. Weeaboo on niin kuin henkilö, joka ei kuulu siihen niin kuin esimerkiksi just tai niin kuin japanilaisen kulttuuriin, mutta on niin kuin pakkomielteinen siitä. Niin kuin, et jo, vaan jos ne näkee vaikka jonkun japanilaisen, niin ne on niin kuin, tiedätkö, silleen, ja näin. Niin koreaboo on tavallaan sama asia, mut ei. Mä oon ollut aina tosi kiinnostunut ylipäänsä niin kuin Aasian kulttuureista ja mä oon just koulussakin, lukiossa historian kurssilla, mä menin erikseen sellaiselle Aasian historiakurssille ja kaikki, koska se on ollut mun mielestä aina tosi mielenkiintoinen. Että totta kai kiinnostaa se kulttuuri ja niin kuin eri maissa, niin kuin etenkin sanoisin Japanin ja sit Etelä-Korean kulttuuri, niin mut ei ole kyllä ollut mitään tällaista koreaboo vaihetta. Joo, siis ei mullakaan. Siis mä oon tosi kiinnostunut niin kuin korealaisesta kulttuurista. Siis oon paljon kattonut dokkareita ja niin kuin perehtynyt maanakin Etelä-Koreaan hyvin vahvasti. Ja myös valitettavasti Pohjois-Korean dokkareita myös siis, kattonut. Kyllä. Mutta siis niin kuin, että on perehtynyt, mutta en kyllä voi sanoa, että on Korea Boo. Joudutteko usein selittelemään, miksi kuuntelette K-popia? Siis mun on pakko sanoa, että mä en ole ikinä joutunut selittämään, että minkä takia mä kuuntelen minkäänlaista musiikkia, että ei oikeastaan. Ja tosi moni niin kun olettaa jopa, että mä kuuntelen K-popia. Mulla on silleen, että mä oon niin kun, etenkin just yläasteella aina kiustusit musiikissa, mitä oon kuunnellut. Ja silleen, ei ehkä ollut just silleen ihmisiä, jotka välttämättä
niin kuin ymmärtäis, etenkin koska itse silleen etenkin vielä nuorempana silleen fanitti tosi paljon ja näin, niin et ei oo ollut niin, kuin, niin paljon semmosia kavereita, jotka tekisi samaa. Totta kai silleen vähän ja on tutustunut niin kuin sit keikoilla sellaisiin ihmisiin, mutta en mä silleen koe, että mä joutuisin selittelemään. Kyllä välillä tulee sitä silleen, esimerkiksi se, että kysytään, että miten te voitte kuunnella, kun te ette ymmärrä sitä. Joo. Niin, mulle se, niin kuin se, että se kuulostaa hyvältä, niin se riittää, koska kyllä mä esimerkiksi kuuntelen vaikka serbialaista musiikkia ja en mä ymmärrä, niin kuin, mitä siinä on, eli mä luen niitä sanoja. Joo, siis mulle se kieli ei ole silleen niin kuin, ei sillä ole mitään merkitystä, jos se biisi ja kappale on hyvä, niin sille on mulle niin kuin mitään merkitystä. Ja kuten sanottiin, K-popissa on paljon englantilaisia sanoja joukossa, niin sä tiedät tavallaan sen, mistä se biisi kertoo. Älä. Niin. Ja muutenkin tavallaan, kun se on mulle niin enemmän kokonaisuus, kun se mitä mä rakastan musiikista on se oikeesti isompi kuva, se niin kuin visuaalinen puoli, ne musiikkivideot, ne esiintymiset, se muoti mitä siinä on, meikki ja totta kai niin kuin ne laulujen musiikki, siitä se kaikki lähtee, mutta niin kuin ne on mulle semmonen yksi iso asia ja ne niin kuin kaikki silleen yhtyy keskenään, niin sen takia musta tuntuu, että K-popissa se vahvasti menee niin, että ne niin kuin on näin yhdessä. Ja etenkin se, koska nyt me eletään niin kuin mainstream-musiikissa tosi vahvasti hip-hopin aikakautta, ja vaikka mä tykkään jonkun verran hip-hopista ja joistain hip-hop-artisteista, räppäreistä näin, niin se ei ole silti semmonen niin my cup of tea. Ja sen takia niin kuin K-pop on vielä entistä enemmän näiden parin viimeisen vuoden aikana tullut mulle niin kuin entistä enemmän tärkeäksi, koska mä saan sieltä just sen kaiken, mitä mä en tällä hetkellä itse saa niin kuin just esimerkiksi mainstream-musiikista. Siis mulla on tolleen niin kuin todella sama. Joo. Ja mun mielestä on erittäin hienoa, että K-poppi on breikannut mainstreamiin nyt hip-hopin aikana. Älä. Ja vaikka jokaisessa K-pop-bändissähän on hip-hoppia, koska niin. Siellä on räppäreitä, niitä on jopa ehkä 3 tai 2 tai 1 riippuen bändistä, niin tosi poppia ollaan saatu tavallaan niin kuin takas listoille. Kyllä. Esimerkiksi BTS'n Boy With Love on ihan älyttömän hyvä purkkapoppibiisi. Niin että... juuri näin. Ja tuolla oli myös kysymys siitä, niin kuin, mitä mieltä me ollaan tavallaan siitä, että se on nyt oikeasti päässyt silleen kansainväliseksi, että oikeasti K-pop-bändit myy stadioneita Euroopassa, Jenkeissä, ympäri maailmaa, ei vaan Aasiassa enää, vaan niin kuin... Siis miettikää Etelä-Amerikassa. Ihan hullua. Ja se on oikeesti, me puhuttiin tästä tänään, mun mielestä sulla oli hyvä niin kuin ajatus tästä. Mun on pakko sanoa, että mua harmittaa, että K-pop on niin kuin breikannut tavallaan vasta nyt, koska on ollut niin kuin paljon hienoja bändejä niin kuin ennen tätä. Esimerkiksi 21 4 Minutes. Ja Boa, ja siis kaikki tällaiset Big niin kuin, Bang, jotka on niin kuin, tavallaan pave the way näille, mitkä nyt on nämä ryhmät. Ja siis niin kuin, K-pop on ollut suosittua Euroopassa ja niin kuin, Aasiassa totta kai, niin jo 2010 vuodesta saakka. Ja nyt se on vasta tavallaan rantautunut Amerikkaan, ja sit se vasta räjähti. Kyllä. Että mun mielestä 21in tytöt ois ansainnut kansainvälisen menestyksen. Joo, mä oon tosi iloinen just ja niin kuin ylpeä BTS-pojista ja Blackpinkista ja ne ansaitsee sitä 10% kaiken. Niin mä koen, että BTS myös ja niin kuin Blackpink molemmat nyt niin kuin tekee sitä niin kuin tietä kaikille muille. Mutta se, että ne voi tehdä tietä, niin sitä ennen on ollut paljon niin kuin Girls' Generation, Big Bang, 21, paljon eri artisteja ja ryhmiä, jotka on oikeasti luonut sen pohjan kaikelle tälle. Millä tavoin fanitatte ja fiilistelette yhdessä K-popia? Ehkä me vähän niin kuin vastattiin jo tähän. Joo, kyllä. Siis sanotaan näin, että minä ja Valtteri joka päivä Messengerissä niin laitetaan niin kuin esiintymisiä. Joo, sit kun tägätään kuviin. Joo, siis katsotaan kukaan esiintymisiä tägätään ja siis se on vaan niin kuin joka päivä tavallaan hypetystä. Joo, kyllä. Vaikea ostaa... No niin. Siellä on seuraavaksi Spritea. Ei tarvi. Oliko vaikea ostaa lippuja Blackpinkin keikalle? Mä olen tosiaan menossa Blackpinkin keikalle. Mä en ole varma. Tää itse asiassa tulee varmaan sen jälkeen tää video, kun mä olen jo käynyt siellä. Ja varmasti sitten tämän videon jälkeen tuolla videolla sit puhun koko siitä keikkakokemuksesta. Mä kuvasin siis koko siitä niin kun meidän Lontoon reissusta vlogin, niin siihen tulee niin kun tosi paljon
siitä Blackpinkin keikasta. Mä siis oli oikeesti tosi hankala ostaa lippuja. Mä niin kuin sekosin, kun ne ilmoitti, että ne tulee Eurooppaan, koska mä olin jo niin kuin harkinnut, että mä lähtisin tyyliin johonkin Hongkongiin, koska mä oon kiinnostunut muuten käydä Hongkongissa, että mä olisin mennyt niin kuin sinne, niin kuin ajoittanut sen silleen, että mä olisin päässyt katsoa heitä sinne. Mutta onneksi ei tarvinnut lähteä sinne asti, vaan he tuli Eurooppaan ja oli just niin kuin Jenkeissäkin, mutta se oli kyllä oikeasti tosi hankalaa, koska niin kun mä ensinnäkin signed up semmoisen pre-sale-juttuun, ne meni heti. Niin kun ei mitään jakoa, ne oli aivan heti vaan loppu. Ja mä olin todella psyyk tästä asiasta, koska mä olin silleen, että mä en niin kun tiedä mitä mä teen, jos mä en niin kun saa niitä keikklippuja. Sitten tuli se tavallaan oikea myynti, ja se oli kanssa todella sostilanne, koska mä oltiin Janen kanssa silloin junassa, kun ne tuli myyntiin, tulossa kotiin Lapista, ja siinä oli hankaluuksia, koska mä eka niin kun ostin niitä mun puhelimella. Ne tuli ensinnäkin myyntiin ennen tasaa, eli onneksi mä niin kun päivitin sen sivun. Joo. Ja sit ne oli niin kun tullut pari minuuttia ennen myyntiin. Niin, että jos mä olisin oottanut siihen, musta tuntuu, että viimeksi kävi silleen, kun mä ootin siihen tasan tyyliin 11.00 ja sit päivitin sivun, niin ne oli kaikki jo loppu siinä vaiheessa. Mm-hmm. Niin mä muutaman minuutin ennen päivitin ja sit siellä oli ne. Ja mä sain ne koriin ja mä olin menossa maksamaan, mutta sit mun puhelin oli jotenkin silleen, että se ei hyväksy jotain evästeitä. Niin sen takia mä en päässyt niinku maksaa niitä. Ja se oli oikeesti ihan hirveetä. Mä olin vaan silleen, että mä en usko, että mulla oli nää liput. Että se olisi tuntunut vielä hirveemmältä, kun mulla olisi ollut ne. Mutta mä en vaan päässyt maksaa niitä. Ja sitten onneksi mä niinku... Sitten me yritettiin koneella, me päivitettiin. Kello oli varmaan silleen 10 yli siinä vaiheessa. Mä olin vaan silleen, että ne on ihan salee mennyt. Sitten mä vielä tyyli niinku yhden kerran päivitin. Sitten sinne oli tullut 2 lippua. Sitten mä sain ne. Mut se oli niinku... tosi ison saatanaanin takana, noin niin once in a lifetime opportunities, että ne menee oikeesti tosi nopeasti. Ja mä oon saanut muutamia teiltä viestiä, jotka on just ostanut Blackpinkin tai BTSin niin kuin keikoille nyt kesälle lippu, että se on ollut tosi hankalaa. Siis mä olisin halunnut mennä katsoa BTSää Pariisiin, mutta valitettavasti rahatilanne eikä mikään, enkä saanut seuraa, niin vähän silleen ja sitten ne meni tosi nopeasti. Ne meni ne ihan super nopea. Siis mua kans niin kun, jotenkin nyt olisi ollut niin ihanaa päästä kattoo BTS:tä. Mä uskon, että me vielä päästään. Seuraavalle kiertoille siis mä uskon päästään. Myös, koska... Pitää vaan niin kun pysyä toiveen. Joo, ja mä oon aika varma, että heiltä tulee ehkä vielä tänä vuonna Yksi albumi tai joku. Jotain on kyllä tulossa. Ihan kyllä. Varmasti niiden syksyllä. Kannattaisi tehdä se, koska ne on nyt niin kovassa huudossa. Siis että... ihan varmasti tekee. Joo. Mä otan koska innolla. Se on jatkoa Map of the Soul. Niin on, sitten. Ja joskus siitä tuli se eka, niin nyt niin kuin oli Persona, nyt tulee varmasti se seuraava. Joo, nyt tulee sitten. Joo. Onko elämään tullut K-popin kautta muutakin sisältöä musiikin lisäksi? Esimerkiksi jotkut opettelee tansseja, ostaa merchia, opettelee korean kieltä. No siis, mä tykkään opetella niitä koreografioita. Mm. Mäkin vähän. Mulla on niinku TikTokissa BPN, siis Forever Young. Joo. Ja sitten osaan myös Blackpinkin ton Kill This Lovin kertosäkeen sen koreosion. Joo. Et tykkään niistä ihan sikana, mutta ei varmaan kauheasti mitään muuta. Joo. En mäkään niinku... Mä en oo kauheasti niinku sen kielen opiskelun. Joo. Niinku... Se olisi mun mielestä niinku mielenkiintoista. Se olisi kyllä todella. Mutta ei ole aikaa kyllä tällä joo, hetkellä. Joo, siis ei. Joo. Että en tiedä, kenties ehkä joskus musta kyllä tuntuu, että mä opettelisin ehkä mieluummin jonkun hyödyllisemmän kielen. Joo, niin siis kun, kyllä. Silleen overall kannalta, kuin tavallaan tommosen, ei nyt pienen maan, mutta yhden maan kielen. Mut joo, you never know. Ja mä menisin ostaa nyt tosta Blackpinkin viimeisimmästä comebackista, eli Kill This Loveista niinku merchia, mutta mä mietin, että mä en osta, mä ostan vaan sit sieltä keikalta. Mä halusin sellasen valotikon ja sikan. Joo. Ai hitto. Terveisin 26. Älä 25 kohtaa, mä oon siellä näin. Niinku no shame. Ajatuksia miesten feminiiniseen ulkonäköön ja käyttäytymiseen liittyen. En itse lokeroisi sitä feminiiniseksi, mutta monet näkee asian juuri niin. Mua itse inspiroi tosi paljon se, just että miten paljon siellä tai ehkä niinku K-popissa leikitellään just muodilla ja sellaiset niinku... Että ei ole niin paljon sellaisia rajoja, mitä musta tuntuu, että meillä länsimaissa on. Joo, niin kuin pukeutumisessa ja sitten niin kuin meikkaamisessa, että tosi usein niin kuin mies niin kuin artisteilla ja niin kuin ryhmien jäsenillä niin on meikkejä. Mun mielestä on tosi inspiroivaa. Mä rakastan niitä luukkeja ja mä itse inspiroin siitä tosi paljon.
Joo, kyllä. Ja siellä muutenkin niin kun, toki se kulttuuri on erilainen, että ei siellä ole sellaista niin kun hypermaskuliinisuutta tavallaan. Ei ihan hirveästi. Ei olekaan. Onko K-popin fanittaminen ollut jo joskus vaikeaa muiden ihmisten takia? Itse kutosluokalla ihastuin K-popiin ja pari meidän luokkalaiset dissasi siitä, aina kun mä ja mun kaveri mainittiin se. Aina nämä kommentit, voidaan kuunnella jotain muuta musiikkia, miksi nämä näyttää tytöiltä, yms, kyllä sä tiedät nää, kyllä. Mehän vähän vastattiin tähän silloin niin kuin aikaisemmin jo, joo. Kun sanottiin, että niin kuin tuomita, onko siitä. Joo, mutta ehkä just se silleen, että mulla tulee välillä itse, niin kuin en teki aikaisemmin tuli semmoinen olo, että mä en kehannut kuunnella K-poppia silleen laittaa yleisesti, jos on muita ihmisiä soimaan, koska jotkut on silleen, että mä en jaksa kuunnella tätä. Mut sit silleen, nykyään mä en enää niin kuin välitä. Ja, mut sä kyllä huomaat, että välillä jossain juhlissa ja näin, niin ollaan silleen, että ihmiset ei halua kuunnella sitä. Mä periaatteessa niin kuin silleen näen sen, mut sit toisaalta niin kuin en. Koska mitä jos mä en tykkäis vaikka suomirapista. Mut silti niin kuin, en mä valita, jos sitä kuunnellaan. Tai silleen, että mun mielestä niin kuin tollasista, ja se, että ylipäänsä että vaikka haukutaan jotain tiettyä genreä, se on myös niin turha, koska sun ei tarvitse kuunnella sitä. Mm-hmm. Niin silleen... Et niin kun musamakuasioista on niin turha kiistellä. Tarvitus! Pinnalla tuntuu olevan väite, jonka mukaan K-pop-teollisuus olisi nykyään liian westernized, eli länsimaalaistunut. Usein siitä puhutaan nimenomaan negatiivisen sävyyn. Miten te näette tämän asian, jos olette väitteen kanssa samalla kannalla? Pidättekö sitä enemmän positiivisena vai negatiivisena asiana? Siis mun... näkemys on tähän asiaan se, että K-pop on aina niin kuin ottanut hyvin vahvasti vaikutteet länsimaista. Ja mä en ole ikinä nähnyt sitä huonona asiana. Koska mun mielestä pop-musiikki on mainstreamia niin kuin koko meidän maapallolla. Mm. Että se on niin kuin yleinen asia, mitä kaikki matkii. Ja sit me muututaan sen mukaan, mitä se mainstream-musa, niin kuin miten se muuttuu ja miten se elää. Mun mielestä K-pop on tavallaan karrikoista länsimaalaista pop. Kulttuuria monessakin asiassa, varsinkin visuaaleissa. Joo. Ja se on mun mielestä asia, mikä tekee siitä tosi niin kuin visuaalisesti houkuttelevaa. Joo. Ja mä koen, että se on niin kuin lähtenyt just siitä, että ollaan haluttu semmoista kansainvälistä tuntua. Kyllä, ja silleen, ehkä ei matkia niin kuin Amerikkaan, mutta että se ottaa vaikutteita sieltä. Ja sit ne on tehnyt siitä niiden oman jutun. Joo. Ja nyt länsimaat matkii sitä, mitä ne tekee. Ja haluaa niin kuin palan siitä. Tai silleen, että ne on niin kuin sekoittanut sen ja tehnyt sit ihan oman jutun. Tai silleen. Mut joo. Mä ite näen sen ehkä ihan hyvänä asiana, koska se mun mielestä tuo paljon enemmän huomiota K-popille. Kyllä. Mut mun mielestä se on aina ollut siellä. Joo. Et mä en näe mitään sellaista isompaa muutosta. Mä en ole huomannut ite mitään muutosta, koska aina asia on ollut näin. Joo. Mut nyt se korostuu, koska se on breikannut Amerikassa. Joo. Niin nyt amerikkalaiset sit matkii K-poppareita. Luetteko biisien sanojen käännöksiä vai ootteko enemmän kiinnostuneita varsinaisesta musiikista kuin sanoituksista? Pakko sanoa, että en lue. Lähinnä vaan ne, mitkä ne englantilaiset sanat on siellä, niin totta kai ne ymmärtää sitten niin kun... Mä oikeastaan sille ehkä se biisin sanoma joskus menen katsomaan. Joo. Mut en mä silleen lue sanasta sanaan, mitä tässä sanotaan. Mä menen yleensä silloin, jos tulee joku uusi niin kuin albumi, tai rupeaa kuuntelemaan jotain uutta albumia, niin silloin lukee tavallaan läpi sen, että mitä siinä on. Mut mä en silleen niin kuin religiously luen niitä ja silleen niin kuin opettelen, että nyt se laulaa tästä ja näin. Joo. Tai silleen, mut kyllä mä tykkään siitä tietää sen. Et sit on helpompi niin kun saada semmonen connection siihen kappaleeseen. Todellakin. Seuraatteko K-pop-artisteja kautta bändejä muuten kuin musiikin kautta? Ja oletteko fandomeissa mukana? Eli esimerkiksi äänestättekö erilaisissa avartseissa? Katsotteko artistien kautta bändien reality showta? Ja niin edespäin. Mitä mulla nyt tuli ekana mieleen? Siis mä oon superfani, mut mä en äänestä missään niin kun kilpailuissa. BTSn reality show juttuja on kattonut paljonkin. Et esimerkiksi Bon Voyage ja sitten just noita, mitä Tubessa on, ja V-Livein noita ohjelmia oon kattonut kyllä. Joo, mä oon kattonut myös BTSn reality, niitä mitä on YouTube Premiumissa. Joo. Ja sit mä oon kattonut Blackpinkin näitä omia. Ja niinku Jennylla oli esim. Oma silloin, kun sillä tuli niinku YouTube-sarjoja ja näin. Et oon seurannut noita reality, mun mielestä niitä on tosi kiva kattoa. Ja musta tuntuu, että etenkin nyt
ton, mikä Blackpink tekee tällä hetkellä YouTubeen, niinku se In Your Area, tää niinku Tour Diaries, niinku sen myötä on innostunut tosi paljon enemmän. Ja se antaa mun mielestä niinku enemmän insightia niinku niihin jäseniin ja siihen koko bändiin ja siihen dynamiikkaan. Ja silleen, että et silloin kun mä rupesin tutustumaan BTS, niin mä katoin sen niiden elokuvan, mikä joo, on, mä katoin. Joo, se onko se Burn the Stage tai joo, se. Mä katoin sen, niin tavallaan siitä silleen just kaikki lähti. Suosittelen kaikille siis YouTube Premiumissa on BTS:n elokuva. Joo. Ja mun mielestä jokainen vois katsoa sen, vaikka ei tykkää K-popista, koska siinä näkee sen, että mitä siihen menee, siihen yhden esityksen niin kuin kyllä, tekemiseen. Ja se, että kuinka niin kuin involved ne on itse, kun musta tuntuu, että tosi usein, ja kyllähän niitä on, usein mielletään, että kaikki K-pop-bändit ja artistit on vaan tuotteita. Ne tekee sen, mitä niille sanotaan, ja that's it. Mutta etenkin BTS:n kohdalla se tilanne on, ne on niin involved itse ihan kaikessa siinä, mitä siihen liittyy. Niin kun, tosi niin kun vahvasti mukana siinä omassa taiteessa, mitä ne tekee. Ihmisillä on mun mielestä sen myötä tosi väärä käsitys. Ja ylipäänsä niin kun aina popmusiikissa mielletään, että se on vaan niin tuota. Se ei aina ole näin. Ja muutenkaan mä en näe siinä silleen mitään pahaa, vaikka se olisikin. Ei. Ja siis niin kun brändäys ja tuotteena oleminen on hyvin tärkeää. Ei se menestys ei muuten olisi vaan niin kuin niin, tullut edes. Älä. Ja sitten siinä elokuvassa myös niin kuin huomaa sen, että kuinka rankkoja BTS:n pojat on itselleen. Mm. Ja kuinka esimerkiksi Jimin syyttää itseään siitä, kun hän kompuroi lavalla. Se työmoraali on vaan ihan järkyttävä. Niin on. Mut joo, mä en ite myöskään oo äänestänyt. Tosin nyt mä oon miettinyt, kun Park Bom on palannut, niin mä oon silleen I wanna support my good sis. Mä en edes aluksi tiennyt, että länsimaalaiset voi, koska on sellaisia mun mielestä, missä ei voi. Niin kuin muut kuin korealaiset, niistä mä oon vaan silleen, että jaa. Mut niin kuin on kyllä myös näitä. Mut ehdottomasti jos katsoo kaikki, niin kuin mun suosikki on katsoa esiintymisiä. Joo, se mulla. Ja mä rakastan sitä, kun tulee comeback, tulee monta. Niin kuin, ja aina niin kuin YouTube suostelee ja aina katsoo ne niin kuin heti. Ja sitten mä vaan oikeesti joka päivä kun tulee uusi, niin mä aina vaan huudetaan Jasminankaan tää. Niin kuin kiljutaan vaan niille, että joo, se on kyllä niin kuin hauskaa. Täällä tuli tosi hyvä kysymys, missä tää henkilö sanoo, että se tykkää tosi paljon enemmän etenkin näistä just niin kuin vanhemmasta, kun näitähän tavallaan eri generationeita tässä K-popissa, mitkä on tullut aikoinaan. Niin tässä on hyvä kysymys, että mitkä on sellaisia, mitkä ehdottomasti ihmisten kannattaa kuunnella vanhemmasta K-popista, jos susta on vaikka nyt, niin kuin vaikka viimeisen parin vuoden aikana tullut K-pop-fani ja sä kuuntelet sitä, mitä tällä hetkellä on. Niin sulla on Aare Arkku, upeaa, uskomatonta musiikkia ja taidetta, niin kun, mitä sä voisit kuunnella, niin me voitais antaa semmosia. Ja sit se myös sanoo, että ja mitkä vanhemman K-popin ystävän kannattaa ottaa kuuntelun näistä uusista bändeistä. No musta tuntuu, että meillä on just perus 21 varmasti. Siis niinku vanhemmasta tuotannosta, mä sanoisin, että 21in kaikki albumit. Etenkin Crush, kuuntele se joo, ensimmäisenä. Ja sitten niinku I am the best biisi on ihan niinku, sehän on niitä breikki. Sen varmasti tietää, itse niin siis varmaan tiedätte kaikki. Sitten 4minutella on tosi upeeta musiikkia. Hit Your Heart, koko albumi, niin kuin H.U.H. Upea kappale, I My Me My, tosi hyvää niin kuin semmoista vanhemman ajan K-poppia. Ja sit myös niin kuin Volume Up, niin kuin tämä comeback heiltä. Ja just se niin kuin Crazy, minkä mä sanoin, mutta se on jo sit vähän uudempaa. Sitten Boalta Hurricane Venus, jos tykkäätte semmoista elektronisesta, niin Hurricane Venus. Ainakin noi tuli nyt ekana mieleen. Joo. Ja sitten uudesta materiaalista. Mä sanoisin, että BTS:n uusi albumi ehdottomasti, jos et oo kuullut. Map of the Soul Persona. Map of the Soul Persona. Se on koko levy ihan älyttömän hyvä. Kyllä. Ja sitten totta kai BTS:n muutkin albumit. Blackpinkin koko tuotanto, kyllä, etenkin koko kaksi tuotanto. Viimeisintä. Sitten Hyolinin uudet biisit ja ehkä vanhemmatkin, joo, mutta siis siinähän on suurimmassa osassa biiseistä tullut vissiin pari vuoden sisään. Joo, sama. Hyannalla on tosi hyvää. Joo, niin on. Musiikkia, ihanat visuaalit ja kaikki. Sitten G-Idol on semmonen niin kuin tyttöbändi. Mä en ole niihin silleen niin kuin 110% niin kuin intensiivisesti tutustunut. Mutta tämän biisin Popstars myötä. Joo, joka on siis League of Legends. Kyllä, joo. Tämän pelin tämän, niin kuin, tai tämän maailman mestaruus. Vähän niin kuin sen pelin Super Bowl, niin sen se tunnusbiisi. Viime vuodelle. Joo. Niin sen myötä mä niin kun löysin G-Idolin ja niillä on ihan mielettömän hyviä biisejä. Han, Latata, Senorita. Siinä on kyllä kaikki, niin kun kaikki kasassa heillä. Ja sit jos kiinnostaa tämmöset massiiviset tyttöbändit,
niin vanhalta ajalta Girls Generation ja uudelta iZone. Mutta tosiaan tässä kun me luetellaan näitä kaikkia, niin me kyllä listataan tonne niin kuin kuvaukseen sitten just vähän niin kuin näitä informaatioaiheisia videoita K-popiin liittyen ja sitten näitä meidän omia suosikkeja, meidän molempien omien semmosia suosikkeja, biisejä vuosien varrelta, suosikkiesiintymisiä, että sitä kautta voi lähteä tutustua ja katsoa meidän lemppareita. Voitaisko antaa hetki siis niin kuin K-pop-historian ehkä parhaalle live-esiintymiselle, joka on siis 21 Mama 2015. 2015. Mulla tuli oikeesti kylmät väret, kun mä edes mietin joo, sitä. Joo, siis mullakin. I have drink. No words. Siis kun ensin Dara ja Minzy ja sen jälkeen Bom nousi sieltä lavan alta. Mulla tuli oikeesti mun selkää pitkin tulee vitun kylmiä väreitä. Ja sit kun Fire räjähtää soimaan ja Ciel rupeaa huutaa. I go by the name of Ciel 21. Joo, siis niinkun. Se on ihan uskomaton käsitys. Mulla tulee vaan kylmiä väreitä. Eli jos ette ole nähnyt sitä esiintymistä, niin linkataan tuohon alas. 110%. Ja se on niin kuin pakko katsoa. Kyllä. Mitä mieltä ootte K-pop-alan vaietummasta puolesta ja säännöistä? Muun muassa ei-seurustelua, managementin vaikutusvalta ulkonäköön, trainee-ajan kovuus ja koko tää niin kuin tosi ulkonäkökeskeisyys, kaikki kauneusleikkaukset, kaikki tää niin kuin just tää pimeä puoli K-popissa. Treenaus on totta kai osa sitä niin kun K-popparin, siis se on tosi tärkeä. Voitais vähän avaa sitä, eli jos sä haluat K-pop-tähdeksi, niin usein sun tie menee niin, että sä ensin jo lapsesta asti oot innostunut ja kiinnostunut tanssista, laulamisesta, kaikesta esiintymisestä, kaikkea mikä tähän voi liittyä. Ja sitten sä niin kun harjoittelet sitä itse ja meet tämmöisiin auditioneihin. Ja jos sä oot tarpeeksi hyvä ja sussa hän nähdään potentiaalia, niin sä voit päästä eri levyyhtiöihin. Koreassa on useita eri levyyhtiöitä, isoimpina YG, SM, Big Hit, Jyp ja niin kun Cube. Useita levyyhtiöitä ja tavallaan, jos sä pääset läpi siitä auditionista, niin sä pääset sinne trainee programmiin. Eli susta ruvetaan harjoittamaan tavallaan tähteä. Ja tää voi tapahtua jo siis 10-vuotiaana. Kyllä, tosi nuorena. Yleensä se on joku, ehkä sanotaan, että 12, 13, 14 V, joo, kyllä. Kun ne aloittaa. Joo, ja sehän voi se pelkkä niinku treenaus kestää 10 vuotta. Joo, ja usein niinku ennen kuin bändi debytoi, eli just julkaisen niiden ekan biisin ja musiikkivideon näin, niin ne on ollut yhdessä jo vuosia. Niinku, että ne on jo tavallaan perhe ja silleen, että etitään semmoset hyvät, niin kuin hyvä ryhmä, joka sopii yhteen. Että tavallaan tossa tulee tosi vahvasti esille se K-popin niin kuin teollinen puoli. Kyllä. Ja on varmasti myös paljon K-pop-musiikkia, mikä ei synny näin. Mutta varmasti, iso kyllä. Osa syntyy siitä näin. Ne on tosi niin kuin raskaita ja rankkoja ja pitkiä päiviä, pitkiä viikkoja. Ja siitä aina näille niin kuin traineeille, eli sille sinulle, joka siellä niin kuin harjoitat ja yrität mennä kohti sun unelmaa, niin kun sä tavallaan tulet velkaa sille kymmeniä tuhansia niin kun euroja sille levyyhtiölle, koska ne valmentaa sua. Se on tosi rankkaa, mutta kun mä mietin ylipäänsä niin kun Aasia ja Aasian kulttuureita, siellä on aivan järjettömän paljon ihmisiä. Ja mä koen, että ihan kaikki alla siellä on ihan järkyttävät paineet ja järkyttävät ja niin kun kilpailu. Kilpailu on ihan valtavaa. Se on ihan sama, että haeks sä lakikouluun tai haluat saada lääkäri tai mitä, oot sä ihan vaan niin kuin koulussa tyyliin ala-asteella, niin siellä on tosi semmonen niin kuin brutaali se meno siinä suhteessa, että sen takia se menee myös noin siellä. Mutta mä en koe, että se siitä yleisestä kulttuurista hirveästi välttämättä eroo, ainakaan niin kuin mun ymmärryksen perusteella. Kyllä. Ja sit ulkonäköpaineet, mun näkökulmasta, niin nämä ulkonäköasiat on siis ihan liian raat siihen, miettii, että pitää olla tosi tosi laiha. Se on mun mielestä ihan järkyttävää. Ja mä just niin kun katsottiin Jasminan kanssa semmonen video, missä, jos mä löydän sen, mä linkkaan sen tohon alas, missä tämmönen tämän hetken, tai onko se 2008 vuoden Miss Korea, niin puhuu siitä tavallaan niistä ulkonäköpaineista, mitä niin kun ihmisiä kohtaan. Joo. Siellä ei tarvitse olla mikään tähti. Sä voit olla ihan tavallinen ihminen, mutta millaisia niin kun ulkonäköpaineita ja et sun painon suhteen siellä kyllä laitetaan. Esimerkiksi hän oli, oliko hän 58 kiloa, niin hän sanoi, että jotta ihmiset pitäisi hänen niin kuin hyvän kokosena,
niin hän pitäisi olla 48 kiloa. Se oli, ja hän oli 172 senttiä pitkä. Et se on niin kuin todella brutaalia. Jos mä oikeesti löydän sen, mä pistän sen tohon alas, se niin kuin avaa sitä tosi hyvin, sitä menoa tuolla. Ja mä niin kuin jotenkin rakastin, että se oli jotenkin tosi erilainen kuin missit yleensä. Kyllä. Et se oli tosi rohkea. Mm-hmm. Mut se on mun mielestä niin kuin, se on tosi iso osa sitä kulttuuria, mut se on niin kuin, mua välillä silleen hirvittää nähdä välillä niin kuin miten todella laihoja ne on. Ja se ei niin kuin just usein välttämättä johdu vaan siitä, että he vaan on niin kuin laihoja, vaan se johtuu niin kuin just tosi extreme dieting ja kyllä, tällaiset. Että ne on niin kuin, mä toivoisin, että pikkuhiljaa mentäis niin kuin parempaan suuntaan sen suhteen, mutta mä en tiedä. Joo, ja sit toi yksityiselämän rajoittaminen. Mm. Näin itsekin niin kuin aloittelevana artistina, niin mä näkisin sen ihan älyttömän raakana, että mulla ei saisi olla esimerkiksi seurustelukumppania tai niin kuin noin, että kun ajattelee omalta kannalta, niin se on mun mielestä älyttömän raakaa. Ja se niin kuin johtuu tavallaan siitä, että levyyhtiöt haluaa, että miksi ne ei anna näiden artistien seurustella, on se, että ne haluaa, että fanilla on sellainen olo, että tämä tähti, jota sä jumaloit ja hän on sun idoli, niin että hän on available sulle. Kyllä. Että tavallaan, että sulla olisi semmoinen olo, että mulla olisi semmoinen mahdollisuus, että mä voisin olla vaikka jonkun K-tähden kanssa tai Jasmina vaikka, että hän voisi olla esimerkiksi vaikka Jungkookin kanssa tai jotain silleen, että ne levyyhtiöt haluaa. Niin, että levyyhtiöt haluaa, että on semmoinen olo. Niin se on niin kuin, se on tosi brutaalia ja niin kuin monesti niissä syntyy sit skandaaleita, jos paljastuu, että nämä artistit seurustelevat. Se on niin kun, siinä on tosi niin kun raaka puoli. Kyllä. Siinä koko K-pop niin kun teollisuudessa. Juuri sopivaan kohtaan meillä loppui siis akku. Me ollaan puhuttu tässä ihan sairaan kauan ja mä koen, että tästä olisi puhuttavaa vielä paljon paljon pidempäänkin. Mutta nyt niin kuin tällä erää me jätetään tähän, me jätetään tää asia muhimaan. Olisi ihana jatkaa keskustelua tuolla kommenteissa. Jakakaa teidän lempibändejä, lempibiisejä, lempiesiintymisiä, teidän ajatuksia kaikista näistä aiheista. Voitte jättää myös lisää kysymyksiä, koska mun mielestä olisi tosi niin kuin hauskaa tehdä enemmän sisältöä K-popiin liittyen. Jos teillä on jotain niin kuin sisältöehdotuksia, mitä te haluaisitte, että mä tekisin Jasminan kanssa, tai jotain niin kuin just K-popiin liittyen, niin kertokaa ihmeessä, koska se on iso osa meidän elämää, niin olisi kiva jakaa sitä vielä enemmän. Kyllä. Iso kiitos kaikille teille, jotka lähetitte kysymyksiä. Pistäkää peukut pystyn tälle videolle, jos te tykkäsitte tästä. Ja käykää tsekkaamassa Jasminan kanavalta. Me kuvattiin sinne video, missä me maistellaan japanilaisia ja korealaisia herkkuja. Kyllä. Joten semmonen herkkujen maistelu video löytyy sieltä. Mutta ei muuta tällä erää. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa. Moikka! Moikka!